asujen kohderyhmää on punk- ja tai burleskihenkiset tai niistä kiinnostuneet, ekologisesti valveutuneet ihmiset. Mä avaan tässä nyt näitä mun inspiraation lähteitä. Tässä on myös sellainen yhteys, että mun kohderyhmään kuuluu nämä burleski- ja punk-tyypit. Burleskihan on siis ihan täältä Wikipediastakin kun katsoo, niin se tarkoittaa teatterin keinoin esitettyä parodista huumoriviihdettä, johon yleensä kuuluu sketsejä. Ja täällä on ihana kuva mun toisesta mallista, Kiki Havaijista, eli Suvista, ja siellä näkyy, että mitä kaikkea hauskaa tämän burleskin keinoin voikaan esittää. Ja yleensä ne esitykset on sellaisia, että mennään sinne lavalle jossain tietyssä asussa, mutta siihen liittyy aina joku tarina. Ja sitten siinä tarinan aikana ne asusteet vaihtuu ja vaatteet vähenee. Ja se on yleensä todella hauskaa ja silmiä hivelevää se esiintyminen, koska siihen käytetään tosi paljon sitä semmoista visuaalista puolta myös. Eli ne vaatteet on tosi näyttäviä ja niistä halutaankin tehdä näyttäviä. Ja niitä ei ole tarkoituskaan olla käyttövaatteita, vaan siellä hullutellaan menemään ihan täysillä. Sitten mä halusin myös kertoa punkista, eli mä oon ihan nuoresta asti ollut interessoitunut tähän punkkiin. Ja punkhan on siis, jokainen varmaan tietääkin, niin tällainen rock-tyyli ja vastakulttuuri, johon yleensä yhdistetään anarkisesti sävyttynyt arvomaailma ja elämäntapa. Ja ehkä mulla sieltä myös on vähän jäänyt tällaista anarkiaa elämään, että mä haluan nimenomaan näillä vaatteillakin vähän kapinoida tätä nykyistä elämäntapaa vastaan. Tämän projektin aikana oli mahtavaa, että tutustui kaikkiin ihan mahtaviin uusiin suunnittelijoihin ja tyyppeihin. Mulla on nyt tässä tällainen kirja kuin Schiaparelli et Prada. Ja tässä kerrotaan tästä Elsa Schiaparellista, joka oli siis italialainen muotisuunnittelija. Ja hän teki surrealistitaiteilijoiden kanssa yhteistyötä ja hän aina loi hänen hienoihin luomuksiinsa ihan tällaisiin kuuluisiin muotitaloihinkin niin tällaisia mahtavia ja humoristisia ja kreisejä yksityiskohtia. Tunnetuin on varmaan tämä, missä hänellä on tällainen hattu, mikä on muistuttaa kenkää, joka on väärinpäin. Täällä näkyy jotain hänen luomuksiaan myös. Ja sitten toinen, mikä mulla nyt tietysti oli jo tiedossakin, mutta ehkä vähän enemmän luin hänen blogiaan ja lainasin ihan tämän Trashon kirjan ja kaikkea, niin on Outi Pyy, joka on siis suomalainen trashonista. Ja tässä kirjassa esimerkiksi hän kertoo, että miten voit tehdä itse huippumuotisia. Hän käyttää siis kierrätettyjä materiaaleja täysin omissa jutuissaan. Siellä näkyykin Outi. Outilla on kyllä tosi hyvät jutut meneillään ja vaikuttaa ihan huipputyypiltä. Kannattaa käydä lukemassa hänen blogia. Sieltä löytyy vaikka mitä neuvoja ja kaiken näköistä tietoa muodista ja miten vaatteita huolletaan ja niin edelleen. Mä lähdin ihan ensimmäisenä, kun mä olin saanut nämä materiaalit, niin mä lähdin värjäämään hieman näitä verkkopaitoja.
Ja mulla oli ensinnä ajatuksena, että mä teen ehkä enemmänkin tätä materiaalien muokkausta, mutta sitten nämä materiaalit, mitä mulla oli, niin ne oli tosi paljon niin kuin valmiiksi käyttökelpoisia, niin mä koin sitten vähän turhana niitä lähteä erikseen muokkailemaan. Tämän materiaalin muokkauksen jälkeen mä lähdin sitten ihan nuken päällä kokeilemaan näitä materiaaleja ja erilaisia malleja. Tästä tulee sitten vähän valokuvaa. Sen jälkeen kun mä olin nyt nukkeen päällä kokeillut näitä matskuja, niin mä lähdin sitten ihan piirtämään luonnoksia 6 eri mallista. Ja tää olikin jotenkin tosi ihana vaihe, kun nyt oli niin hyvä tuntuma niistä materiaaleista itsessään ja vähän niin kuin tullut niin kuin sitä pohjatyötä mietittyä, että mitäs kaikkea sitä voiskaan tehdä. Mulla oli tässä suunnitteluvaiheessa enemmänkin tällainen runsauden pula näistä ideoista. Eli oli aika haastavaa löytää sellaiset 6 vaatetta, mitkä oikeasti haluaa esitellä ja mistä aloittaa. Mutta sitten mä tajusin lohduttaa itteeni sillä, että eihän tämä todellakaan lopu tämä projekti tähän. Eli siis mä aion tulevaisuudessa jatkaa näiden alusvaatteiden kanssa työskentelyä. Nyt mä kerron vähän näistä mun kaavoitusjutuista. Eli mulla oli lähtökohtana ihan sellainen, että mulla oli aivan muutama teos, tällainen yksi vanha käsityölehti ja sitten pari kirjaa, jota mä vähän selailin ja kattelin, että miten niitä alusvaatteita tehdään ja näin, mutta älyttömästi niistä ei silleen ollut apua, että mulle aina itselle helpompi niin kuin lähteä tekemään ja kokeilemaan itse, että miten asiat valmistuu. Ja sitten mä lähdin, mulla oli muutamia vanhoja alusvaatteita, mitä mä lähdin sitten ihan niin kuin purkamaan ja katsomaan, että millaisia rakenteita niissä on ja minkälaisia ne kaavat on. Ja sitten täällä esimerkiksi rintaliivissä on todella monimutkaisia rakenteita ja käytetään paljon nauhaa ja erilaisia juttuja. Lähdin niitä tutkimaan ja availemaan ja sitten mä lähdin ihan tekemään peruskaavasta itselleni uusia kaavoja ja tietysti vähän kattelin esimerkkiä, että okei, tuolla kaarretaan tuolla lailla ja tuolla tuolla tavalla. Ja sitten tässä näkyy alushousumalli ja täällä näkyy pari rintsikkamallia. Tässä on kolmiorintsikat ja sitten tää oli se toinen malli, mitä mä käytin. Ja mulla oli se, että mä käytin sitten, mulla oli ihan niinku mallien mittojen mukaan. Mä tein näitä vaatteita, että sitten tietysti sovituksissa tuli vielä jonkin verran muutoksia.
Tadaa! Siinä ne nyt on. Eli sovitusvaiheeseen valmiit alusvaatteet ovat valmistuneet. Muutamaa nauhaa ja nyöriä puuttuu sieltä. Käyn hakemassa niitä lähipäivinä. Mä kehittelin sitten näille alusasuille tällaiset ihanat pussukat, joka on tietysti myös kierrätysmateriaaleista tehty. Eli täällä on vanhasta valoverhosta tehty pussukka, jossa on sitten erilaisia elementtejä, roskaelementtejä, mitä on kerääntynyt vuosien aikana tämän projektin aikana ja kaikkea, niin niitä tulee sitten koristeeksi näihin pussukoihin. Ja meillä on täällä harjoittelussa ihana tyttö Merina. Moi! Moi! Ja Merina on nyt sitten ommellut näitä pussukoita minulle, mikä on todella ihanaa.